Kannattaa varautua. Sitten voidaan laittamaan sitä tuonne. Toivottavasti sinne ei jäänyt kovin montaa palausta sisälle. Sinnehän saattaa jäädä tämmöisiä pikkusia säikeen palasia murtamaan kohdasta. On se kauniin näköinen. Se varoitti kyllä monta kymmentä kertaa, kun olisi vaan tajunnut mitä ne varoitukset tarkoittaa. Eli jos se ei meinaa vaihtaa isommalle tai vaihtaa huonosti tai muuta tämmöistä, niin kannattaa tarkistaa vaijeri. Ihan vaan vinkkinä. On hankalaa kuvata tätä ja tehdä samalla. Kohta se tulee toivottavasti tuolta, että onneksi on täysmittaiset vajerin kuoret. Katsotaanpa tuleeko se jo sieltä. Vielä lisää. Tämä tuli. Ei vielä. Vielä. Mene. Täällä meillä on uusi kaapeli, voi jättää sitä tänne. Löytyi tosiaan vähän suojaisampi paikka sinne sitten, kun päästiin vähän puitten suojaan. Ja sadekin loppui sillä hetkellä. Niin sain tosiaan sitten kaivettua se painahan vajerin jämät sieltä kahvasta pois ja laitettua uuden tilalle. Ja onneksi oli se uusi mukana. On toki joka ruskassa aina ollut. Ja en muista, onko mulla koskaan edes niin vajeri katkenut tien päällä. Siis silleen, että olisi niin oikeesti jossakin kaukana. Niin Kalmakaltio on varmaan huonompia paikkoja Suomessa, missä onnistua tekemään tommonen. Mutta joo. Ihan tällä ruuhalla. Harvoin näkee tällä tiellä 3 kulkijaa yhtä aikaa. 2 autoa, 1 pyörä. Ja piti muuten voimasiirtokin äsken melkoista meteliä tuosta Kalmakaltion pätkän jälkeen. Eli putsasin ja öljyisessä tuossa vielä vähän se. Ja Ollekin tuli vastaan. Ja kiva nähdä Ollekin pitkästä aikaa. Montakohan tuntia sitä on, kun mä menin tosta ohi toiseen suuntaan. On siinäkin hommaa. Tärkeä homma. Siinä on taas yksi. On taas vähän kontrastia. Siihen mitä äsken oli. Tulee kyllä aika komiasti. Joo, hempali. Sieltä takki pois. Hanskatkin olisi liikaa. Tätä painetaan vastatuuleen vielä joku 30 kilsaa. Että käännetään pikkutielle. Tää on tää Puljuntie vähän niinku Suomussalmelainen pyörätie, mutta leviämpi. Että tää on uudempi asfaltti. Ja nyt on kyllä niinku harvinaisen hyvä näköinen pätkä edessä. Niin vei, ennuste sanoo, että tässä noin 6, ehkä 7 kilsan. Sanotaan 6 kilsan päästä vastaan tulee tuossa. Katsotaan pitääkö arvio paikka, sillä on aika paljon parempi myötätuuli kuin mulla. Ja mullahan on siis tää vastainen. Ja sieltä se saapuu. Nähdään! Ahaa, ihanaa. Mitenkä menee? No mitäs tässä? Pyllyy sattuu niinku siihen vissiin kuuluu tai jotain tällaista. Mutta tää on ihan uskomaton paikka tää Pulju. Mä en ikinä ollut täällä. Ja mä oon tämän ajanut, nyt ajan 3. kertaa, eli tänään toisen kerran. Niin. Mutta kuitenkin. Siis niin kaunista. Oh, nyt varsinkin kun ei sada. Joo. Sitten voi käydä valmiiksi katselleen nukkumapaikkoja, jos Niin. Kätevää. Jäteastioiden takaa löytyy oikein hyvä. Joo. Haettiin aikaisemmin leima. Aikaisemmin tänään. Meni sinne näköjään. En minä muista 7 tuntia. Mä olin sinne kello 9 jotakin, kello on 16.24. Sitten lähdetään tänne. Mikähän silas Kairantiin. Tässä pistää sen pienempi vaihe. Ei ole vaihteet, kato. Ei talvikunnossapitoa. En tiedä, joku haluaa. Siis talvikunnossa pitää.
955 kohti Inaaria, ensin Pokka. Inaari 130, Pokka 24. Pokassa on se majoitus. Kello ei ole vielä edes 6. Riittävällä 6. En mä ikinä Rusko saattanut majoitusta nuin aikaisin. Joskus muistaa, että Suolavuopumilla tämä asia ollut. Se oli 9 aikaa. Tai puoli. Joka tapauksessa oli ihan kunnolla pimiä. Tällä eikä tule edes pimiä. Joka levietään salaatia. Se aikaisemmin näkyy jo hyvin, että niin, miksi salaati ei saa olla liian leviä. Koska porukka ei aja tuolla ihan reunassa, niin tähän sitten muodostuu pitkittäiset urat. Tähän niin kuin liian kauas reunasta. Vesi jää leppäämään siihen. Ja jos on vähänkään niin viettoa tiessä, niin pitkittäisviettoa, niin se vesi lähtee virtaamaan niitä uria pitkin siinä tiessä. Ja sitten tonne oikealle puolelle, kun se on tietenkin tuo reuna on korkeammalla kuin se ajouran pohja, niin sitten tulee semmonen pato reunapalle. Niin se ei pääse edes valumaan se vesi sivulle pois siitä tieltä tonne ojiin. Ja pikkuhiljaa tää rakenne sitten deformoituu, kun sitä lanataan heikosti, tai sitten jos tuolla materiaalissa, tuolla tien rungossa on jotakin kiviä, mistä lanaa pomppii tai muuta, niin ja ihmiset kiertelee sitten niitä kiviä ja kuoppia ja muuta, niin tie leviää. Ja sitten se pitäisi kaivaa se tonne ojaan mennyt masku takaisin tuolta ojasta. Tässäkin on niinku yritetty lanata, mutta se on taas niinku sen lanauksen tuloksena leventynyt lisää tuonne. Kuoppia, kun tuo pitäisi lanata semmoinen 10-20 senttiä syvemmältä. Ja lanauksessa pitäisi ottaa aina kuopan pohjalta asti, että niitä kuoppia ei jää siihen rakenteeseen, mutta kun ei tässä ole tarpeeksi materiaalia siihen. Niin kuin näette äsken tuon rummun, mikä tuossa oli, niin eihän se ole mitenkään edes 20 senttiä alempana kuin mitä siihen minkä nyt on. Tähän pitäisi ajaa ihan kunnolla sitä tavaraa. Sitä pitäisi kaventaa ja muotoilla sille harjakaltavaksi. Että tiedätte. Tässähän ollaan kohta melkein perillä, kun äsken tuli takkaa auto, joka oli Norjankin likissä. Mutta joo, siinä on kans yksi pointti, että miksi tätä tietä ei välttämättä kannata parantaa liikaa. Koska niin tätä taitaa nyt jo olla niin ylivoimaisesti lyhin, nopein reitti, jos haluat ajaa Norjan päästä päähän. Niin se menee tästä se reitti. En ole nyt tarkistanut viime vuosina, mutta tuskinpa se on muuttunut hirveästi se tilanne. Ja sitten jos tämä parannettais, asfaltoitais kunnolla sun muuta, niin liikennehän lisääntyisi tässä valtavasti. Noin, päästiin läpi siitä se soratieosuus. Mä en muista, onko tässä vielä soraa edessä. Mutta siinä olisi Kieva baari. Kello on 19.03. 280 tällä päivällä. Tänne näin. Oh. Pidän tästä paikasta, koska täällä on tuommoinen hieno. Täältä löytyy vaikka mitään. Mennäänpä käymään täällä. En oo sirkiä, ne tulee vasta mun perässä tuolla tunnin päästä. On kans tämmönen kaunotalo.
Maalarna. Hieno. Syö. Ihan nyt taitaa olla, että eessä on suo. Mä olen arvannut, että tämän pääsis kiertämään täältä vasemmalta, jos kouttaa viitin perusteella.